Katsiarina Halkkina viimeistä kertaa neliottelussa ja hänellä keilat. Tässä ohjelmassa keiloille hieman harvinaisempi tällainen kaunis lyyrinen musiikki, mutta sopii upeasti tälle naiselliselle tyylikkäälle voimistelijalle. Hyvin täsmällistä. Tarkka on Katsiarinan työskentely ja hänellä myös hyvä keilatekniikka. Esimerkiksi noissa myllyissä hän hyvin nopeasti keiloja pyörittää ja näin vielä kaunis lopetus tähän keilaohjelman päätteeksi. Hänellä on ihan oma naisellinen tyylinsä suorittaa näitä ohjelmia ja on tänään tehnyt kyllä hyvää työtä niin nauhalla kuin nyt nähdyillä keiloillakin. Hän treenaa Minskissä Irina Leparskajan sekä Lontoon pronssimitalisti Lyubov Charkassinan johdolla. Katsiarina Halkkina saa tuosta keilaohjelmasta 17.850 ja siirtyy kilpailussa kakkoseksi.